27. maaliskuuta vietetään maailman teatteripäivää. Luen teatteripäivän julistuksen, jonka voit nähdä YouTube-videona virtuaalisessa Annantalossa. Maailman teatteripäivän julistus 2020. Kirjoittanut Shahin Named, pakistanilainen näytelmäkirjailija ja ohjaaja. Teatteripyhäkkönä. Sufirunoilija Bulle Shahsta kertovan esityksen jälkeen vanha mies ja nuori poika lähestyivät suurta sufia esittänyttä Adjuka-teatterin näyttelijää. Lapsenlapseni on sairas. Voisitko siunata hänet? Näyttelijä hämmästyi ja sanoi, minä en ole Bulle Shah. Olen vain näyttelijä, joka esittää häntä. Vanhus sanoi, poikani, sinä et ole näyttelijä, sinä olet jälleen syntynyt Bulle Shah, hänen avattarinsa. Äkkiä olimme täysin uuden teatterikäsityksen äärellä. Näyttelijästä on tullut roolihahmonsa reinkarnaatio. Tutustumalla eri kulttuureista löytyviin tarinoihin, kuten Bulle Shahn, voimme rakentaa siltoja meidän teatterin tekijöiden ja teatterien tottumattomien, mutta innokkaiden katsojien välille. Kun näyttelemme, uppoudumme toisinaan omaan teatterifilosofiaamme, roolimme yhteiskunnallisten muutosten airueina ja sivuutamme suuren joukon ihmisiä. Kiinnittyessämme nykyhetken haasteisiin suljemme itseltämme pois mahdollisuudet syvästi liikuttavaan henkiseen kokemukseen, jonka teatteri voi antaa. Maailmassa, jossa kiihko, viha ja väkivalta ovat kasvussa ja planeettamme hukkumassa ilmastokatastrofiin, meidän on koottava uudelleen henkinen vahvuutemme. Meidän on taisteltava apatiaa, voimattomuutta, pessimismiä, ahneutta ja piittaamattomuutta vastaan maailmamme ja planeettamme puolesta. Teatterilla on tehtävä, jalo tehtävä ihmiskunnan innoittajana ja liikkeelle panevana voimana estää meitä vajoamasta kohti pohjatonta kuilua. Teatteri voi kohottaa näyttämön esitystilan joksikin pyhäksi. Etelä-Aasiassa taiteilijat koskettavat kunnioitteen näyttämön pintaa ennen kuin astuvat sinne. Tämä perinne on ajalta, jolloin henkinen ja kulttuurinen olivat toisiinsa kietoutuneita. On aika saattaa taiteilija yleisö, menneisyys ja tulevaisuus jälleen symbioottiseen yhteyteen. Teatterin tekeminen voi olla pyhä teko ja näyttelijöistä voi todellakin tulla roolihahmojensa avattaria. Teatteri voi tulla pyhäköksi ja pyhäkköesitystilaksi.